No niin, morjesta. Se olisi tänään jouluspesiaali ja tänään me ei puhuta elokuvista yhtään, vaan tänään me koristellaan pipareita. Joten aloitetaan tästä nyt sitten. Siitä lähtee hienosti ensimmäinen pipari. Kyllä tulee hienoa jälkeen. Joo. Mitä ihmettä? Ovikello soi. Ottakaa se hetki, mun on varmaan pakko mennä oppimaan. Joo, tossahan nyt kävi sillä lailla, että joulupukki kävi tossa ovella. Ja mä luulen, että me tehdään nyt silleen, että me ei ehkä koristelekaan niitä pipareita tänään, vaan me lähdetään nyt avaamaan nämä joulupukin lahjat, että mitä se on lähettänyt tuolta korvatunturilta. Niin ehkä me nyt sitten lähdetään vähän katselemaan, että mitä täältä löytyy. Hetkonen. Hetkonen. Onks mä saanut Onks mä saanut näppäimistöstä niinku puolet? Tää on niinku vedetty puoliksi tää laatikko. Tämähän on aika mielenkiintoinen nyt. Katsotaan, jos me saatais tosta vähän saksilaa. Ainakin hyvin paketoitu. Saadaan nyt katsoa sitten, että onko meillä näppäimistö täällä. No onpa nyt paketoitu kunnolla. Sanomalehteä. Hei, mitä ihmettä? Täällähän on elokuva. Ei täällä ollutkaan näppäimistöä. Ai että. Sieltähän tuli Stephen Kingin Kuoleman rekat. Tätähän mulla ei vielä itse asiassa tuolla hyllyssä ollutkaan. Miten se Miten on pukkin löytänytkin näköjään tämmösen mulla? Kiitos paljon joulupukki. Mitäs sitten täällä? Onkohan täällä nyt sit se näppäimistö? En osaa sanoa tosta mitään. En oo kattonut kyseistä elokuvaa niinku ikinä. Mutta käsittääkseni on joku kulttiklassikko, että pitäisi katsoa tommonen. Onkohan tääkin taas hyvin paketoitu. Mikäs meillä täällä? Hetkonen. No ei täälläkään näppäimistä.
Mitä ihmettä? Hetkonen. Mikäs meillä nyt tässä onkaan? Onks meillä Meillä on Warriors 4K-boksi täällä. Ja käsittääkseni joku erikoispainos vielä niinku. Ja 4K Warriors. Nyt on muuten makee boksi sitten. Ja ihan teitä varten, niin totta kai me avataan tää. Koska mä haluan itekin nähdä tän. Ja niin kuin elikkä tässä meillä on 4K nyt sitten Warriors ja Blu-ray samassa. On muuten makee. Sitten mitäs muuta täällä on? Wow. No nyt on siisti. Wow, aivan uskomaton. Siis kattokaa. Mä en tiedä miten mä... Täällä on niinku kuvia tosta elokuvasta. Ihan sairaan siisti. Nyt on kyllä oikeesti makee. Mikä tää sit on? Okei. Tää on käsittääkseni tarroja. Ja lisää tarroja. Nää on näköjään vissiin ihan oikeasti niitä niistä katujenneistä. Niinku tossa on niinku... No siinä on Warriors, siinä on Orpot ja sitten on Baseball Furious ja sitten mikä tois kuulus. En ole ihan varma. Aika makee. Aukeeks tää jotenkin vai onks tää niinku Aha, ja kato, siellä on käyty pojat ihan on käynyt spraymaalilla vetää, kato, kylttiin niinku ton niitten logon. Ja sitten, mitäs täällä sitten on? Mitenköhän sä lähet sieltä? Täällä on ilmeisesti niinku valokuvia kans lisää, jos mä niinku nyt ymmärsin oikein. Katsotaanpa. Joo, täällähän on kuvia lisää. No siellä on Baseball Furious. Baseball Furious. Mä ehkä sanoisin, että tosta elokuvasta niinku toi Pesisienni on jotenkin kaikista niinku semmonen lemppari. Se on jotenkin semmonen pesisporukka, niin se on aika makea. Siinä on sitten loppukohtauksesta. Nämä on aika yllättävän tarkkojakin nämä kuvat. Niin kuin ajattelee, että elokuvat muistaakseni on vuodelta 1974. Siinä oli vähän valokuvia.
Aika makea. Mitä vielä täällä sitten on? Morjesta. Täällä on julistekin sit vielä. On aika makea tääkin. Joo. Eikä siinä vielä ole kaikki. Mikä tää? Onks tääkin joku juliste? Oi. Nyt. Tässähän tulee ihan... No morjesta. Mikäs täällä sitten on? Onko vähän hieno juliste tämä sitten? Tänään melkein voisi laittaa seinällä, mutta ei taida raaskia. Tää on vaan niinku makee niinku tälleen. Nyt kyllä täytyy sanoa, että nyt osui sitten niinku joulupukki niinku semmoseen kultasuoneen. Mä en oikein osaa sanoa edes niinku joulupukille, niinku, että nyt oli kova veto. Niinku. Ja sitten tää pahvi niinku homma. Tosi makea. Mä oon ihan sanaton ihan oikeesti. En mä osaa sanoa tähän mitään, mutta siis tää on kyllä nyt varmaan yksi siisteempiä kans. No se tappajahaiki ja sitten mulla on vielä tommonen Scarfaceista semmonen sikariboksi, niin se on kans kyllä aika makea, mutta tää on 4K. Niin. Nyt kyllä pitää taas jossain kohtaa katsoa tää elokuva, miltä näyttää. Mä oon nähnyt DVD:tä totta kai niin kuin ensimmäistä kertaa ja Blu-rayssa. Kuvalaadussa ei ollut mun mielestä ainakaan kauheata eroa, mutta mä odotan innolla, että mä pääsen näkemään tän 4K-version ja oikeasti katsomaan, miltä se kuvanlaatu niin kuin näyttää siinä. Ja kiitti joulupukille näistä ja mä haluaisin toivottaa teille kaikille oikein rauhallista joulua ja hyvää uutta vuotta. Me nähdään taas ja kiitos sulle kun sä jaksoit katsoa. Se on moro.